Oh my days, mä oon niin onnellinen, että mä sanoin tossa just äsken, että mä olin käydä katsoa, onko mä äänet liian hiljaisella, mutta mulla oli mikki mutalla. Onneksi ei oo enää, mutta venä mun pitää testaa yksi. No, mä muuten tiedän yhden jutun siitä isosta tyypistä viime jaksosta, sitä tosi painavasta äänestä. Mä voin tappaa sen 3 semmoisella hemoglypyt-injektorilla. Mä näin jonkun video. Mä oon pysynyt pois spoilerista, mutta mä näin sen. Mutta ei se periaatteessa haittaa. Se on vähän niinku se kokki kuulla. Et se voi tappaa jos haluaa. Mutta joo. Tulipa mieleen tommonen. Niin joo. Mutta tää peli... mun pitää käynnistää, eikö sammuttaa nää kaikki turhat. Vedä 2 sekka. No joo, toinen hyvä. Ja mä myös laitan toi musiikkia hiljemmin. Koska mä en tiedä miksi. Miksei. Tai sitten koska se oli äänikästä. Mikä on musiikki? Onko se tää? Joo. Nyt mä meen nyt mä meen tonne, otan tos scrapin tuolta. Ja sitten... itse asiassa en tiedä mitä nyt sit sen jälkeen. No paljon mulla on täällä verta. No mä voisin periaatteessa rikkoa ton yhden kestävän puukon, mutta en mä kyllä vitsin pimpula. Miks tää lagaa? Mä muuten testasin, mä en tiedä onko se musta tuntuu, että se video mä testasin ampua tätä kerran päähän, mutta ei ei mitään tapahtu. Tai siis ton ikkunan läpi. Ja vaan jos ketään mietti. Vai olenko mä ainoa? No, onkohan se meidityyppi täällä? Koska se tallas sen, se yksi tyyppi. Okei, vedä. Mä menen tappaan sen. Toivottavasti tää toimii. Mä en muuten testannut tätä. Jos ehkä kannattanut kräpätä sitä. Voi hemmetti muutaman tyyppi. Tästä vaan verta. Ja nyt tosiaan mä sanoin varmaan, että mun pitää olla vähän hiljempaa, että nyt mä voin oikein niinku huutaa. Mun pitää kuulemma sen perseeseen mun pitää kuulemma... Onko tää pelin äänet oikeesti vähän liian isolla? Mun pitää kuulemma... Niin tosiaan nyt ainakin mä voisin... Niin tosiaan mun pitää kuulemma sen perseeseen se pistää se piikki 3 kertaa. Jep. Tää oli ihan äänekästä. Mulla on trauma. Minä mä oikeesti voin. Shit. Was that my move? Et ylety muu. Sä et voi tehdä mulle mitään. Kuinka lähelle mä pääsen? Mä paan siitä uudestaan. Ei vitsi, mitä hemmettiä mä pelästyin. Mä en tiedä mitä mä oletin, mutta mä oletin, että se on kauempana ja sitä, että se kääntyy tai holy. Ei se tiedä missä mä oon. Mä menen tänne. En mä nyt jaksa. Sanoks se your fucking fault? Onks noin niinku ne ajattelee, kun en mä usko. On vielä yksi. Kiitti kaikki fanit, jotka muuten... Yes. No nyt kannattaa varoa. Nyt kuule tulee iso pamahdus.
What the fuck? Se varmaan räjähtää ihan täysin. No, pieneneekö? Don't fuck with me, äijä. Defeat a chunk as a grace. As grace tarkoitti. Okei. Siis se, että Venä, onko täällä jotain lisää? Venä muuten. Tästä on pakko saada ihan... Tästä ei saa yhtään verta. Tää tyyppi oli joku... Mua muuten pelottaa. Mä en tiedä voiko joka ikinen. Mut kuten siinä toi viime videossa se tyyppi siellä parlarilla nousi. Siis no mitä mä edes karttaa. Se tyyppi täällä näin nousi, se yksikäsinen, jos muistatte, jos te katsoin se. Niin se vaan nousi yhtä kerpasi juoksi ihan täysin, jota mua pelottaa nyt. Mutta tiedätkö kukaan mihin mun pitää mennä? Ja siis oikeesti ei kukaan fani sanonut, ei mulla fani, ei kukaan sanonut mulle, että mun pitää tehdä, mä vaan jossain YouTube-shortsista. Mut mä en oo kattonut kyllä mitään muuta. Mä oon yrittänyt spoilereet, niin mä en oikeastaan tiedä tästä pelistä mitään. Ja siis oikeesti mä oon ihmettänyt, mitä mä edes pääsen näin pitkälle, koska yleensä aina 6 peli, joku Resident Evil julkaistu, niinku oon jäänyt spoilerilla aikana päivänä, mutta mun pitää kai mennä tonne. Tai ainakin niinku, kun mä muistan, koska... Niinku musta tuntuu, että täällä ei oo ihan hirveen monta zombia enää jäljellä. Mä sanoisin, että täällä ei oo yhtään. Mut mä tiedän, että mut jumpskertaa jossain 2 sekunnin päästä, niin sit niinku... Sit mä oon silleen, ei täällä yhtään jumpia, sit heti joku tulee hyppää naamalle. Niin olisi pelottavaa. No mä pääsen ainakaan tonne. Onks mulla yhtään... Jes! Mulla on muuten antiikkikolikko, mä sitä... Niin toi tyyppi heräs henkiin. Mä pitäisikö... Ai ei mä loppuu kokaan. Toivotaan, ettei ei nyt ole varmaan toista kertaa herää. Toivotaan, ettei ainakaan. Koputan puhuta, koska en halua, että silleen tapahtuu. Mä kerromasti keräsin jo jokaisen antiikkikolikon tässä pelissä. Tai... Miksi tää kuulosti askeleelta? Mä oon oikeesti skitso. Niinku tää ei olisi yhtään pelottava third person. Ei, niinku, melkein ei yhtään. Venä. Pääsiks mä tänne? Oh my god, nyt mua pelottaa, tää on uutta aluetta. Ei, mitä mä en oo koskaan ennen testannut tätä. Mä en sitä varmaan tää testaa sitä. Sori, mä menen. Tää pelottaa. Okei, venä, mitä on yläkärässä? Okei, mä pääsin isoon uuteen alueeseen. Venä, tarkoittaako tää safe-huonetta? Oh yes. Nyt mulla on turvallinen olo. Ja lockpick vielä tuohon väliin, yes, come on. French, mihin tää menee? Mä tiedän mihin tää menee, ehkä. Tää menee varmaan... tänne. Koska tuolla oli jotain muttareita kaikkia. Tänne ainakin olettais. Tallentetaan sitä peli tähän vastaan. Tähän kohtaan. Oho. Mä afkasin, on tuli tommonen hieno juttu. Tää on uutta alueita, uusia maisemia. Vähän niinku Juho Flow uusissa maisemissa. Ottakaa tykkäisystä ystävät. Ottakaa vaikka tätä ystävät. Koska tää on kaikille tää. Venä, löytääköhän tälle Leonin auto? Jos tää on pitkä käytä, mä en tykkää näistä sitten yhtään. Fuck. Onkohan tälle Leonin auto? Siellähän oli joku Porsche.
Se on joku kaupallinen yhteistyö silloin Porsche. Mä en halua puhua, koska mä en halua purra mun kierteet, kun mä pelästyn ihan helvetistä, kun täällä tulee joku jumpscare. Pirse. Niin koska mä pystyn pelaamaan sillä Leonilla. Kato nyt kuinka tää on vaan tämmönen, täällä ei oo ketään juu, tää on tämmönen tyhjä paikka. Helvetin paska. No niin, ja ammoo vielä perässä. Tiedätte mitä tää tarkoittaa? Ja mä en aio laittaa paussille. Mä ainakin yritän olla sille. Jotain tätä häkkiä päin tulee joku äijä. What the fuck? En mä nyt tätä olettanut, ei. En mä nyt tätä olettanut. Siis mä tapoin ton kuskin. Okei, mä en tiedä mitä mun äänet kuuluu tässä, mutta mä tiesin, että jotain tulee tapahtuu. Oh my days. Niinku toi oli noin pitkä, mutta mitä? Missä toi tyyppi edes oli? Täällä oli vaan tämmönen työkone jossain seinän takana ja se vaan odotti, että mä tuun. Ja nyt mä katin mun viimeisen magnum panoksen. Voi vitsi, vimpula. Saakeli. Saakeli. Musta tuntuu, että täällä on vielä jotain, mä en luota tähän. Niin mistä toi tyyppi edes tuli? Tyhjyydestä. Tyyppi tuli voidista. Ja sitten miksi mä kävelin juoksi. Mulla on juoksunäppä, mä unohdin tossa kohtaa. Nopeasti nää. Ei. Mä käytin mun viimeisen magnum panoksen. Mä en halua ampua, koska jos täällä on enemmän. Eikä mä uskalla. Mä tein ton kaiken kahdesta. Mä holdaan sitä erkessä. Tää on choke point. Mun kaveri Eeli opetti mulle choke pointeista. Kato nyt jos se tulee täältä, niin mä pystyn ampuu. Mä en oikeesti tiedä mitä choke pointti tarkoittaa. Se vaan selittää aina jotain. Venä monta kerrosta täällä on. Venä, what? Eiku niin täällä on juu täällä. En venä, eikö mä pääse korkeammalle mukaan? Tuleeko tää tänne? Äijä. Mut ei mä se kiinnostaa. Venä, I Spy. Onko tää onko tää Kill tässä reference? Okei, sorry, oikeesti. Mä en voi heittää näistä mitään, tai mä voisin diskata, mitä mä haluan. Ei, freaking. Toi olisi oikeesti. Jos se tulee ylös, mä voin ampua sen. Tän on, itse asiassa toi ei kuulosta kyllä normisampilta, että. Mutta mulle tulee kauhea pelko. Mulla vatsassa huoltuu, niin mä käyn paska. Mutta joo. Mä pidän choke pointti. Olkaa hiljaa, mä kuuntelen. Mä sanon, olkaa hiljaa.
Ai, toi oli hyvä, toi oli hyvä. Laittakaa tykkäystä, jos toi oli hauska. Ja laittakaa tykkäystä, vaikka toi ei ole hauska. Ja laittakaa ihan kaikkia nappeja. Panekaa kaikkia nappeja. I bet you I can sing the ABCs before you can like, comment, and share. Ready? Go. A, B, C, D, E. Venä, tän pitäis olla turvallinen tila. Venä, onks täälläkin tämmönen? Onko Venä? Tää on hyvä itse asiassa. Eli Venä, okei. Laser mikroskooppi. Nyt on hyvä ton molemmille puolille. Venä! Siinä oli 2. Venä. Mä just mietinkin tota. Se hakkaa sen omaa kaveria. Se just tappoi ton äijä. W sokea äijä. Respektiä äijälle. Sori. Äijä. Onko se tyyppi tuolla kaapissa, joka tanssii? Anteeksi äijä. Mä tiedän, että sä oot niin herkkä näistä asioista. Sakkeli. Minä tulla pääsen susta. Ei meidän oikeesti. Mä huijasin teitä. En mä tarvii hopeita. Tää oli kyllä vähän paha veto. Ei ois pitänyt kyllä tehdä tällä. Nyt mä tarvii vaan verta. Venä, mä tarviin nyt verta. Perse. Venä. Okei, tyypit. Me ollaan sotureita. Oikea soturi ei pelkää saada vertaa miakkaansa. Joo, se meni siinä. Venä, onks tuolla näkö? Siis Venä, ei toi oo sokea. Oma des. Nyt kaikki kuulee mut ja HP:itä nyt meni. Jes, ainakin mä Venä, jes. Heti käyttöön. Mä tarvii HP:tä aika nopeasti. Mun pitää choke pointti, ettei kukaan puske mua. Kuunnelkaa askelia tyypit. Hei, mä oon ollut Navy Seal Team 6:ssä. Mä oon ollut Merileijona tiimi 3:ssa, eiku 6:ssa. Mä tiedän miten nää sotataktiikat toimii. Pitää kuunnella askelia. Nyt toinen tiimiläinen menisi tohon oven kurmaan. Jos se vihollinen tulee tosta, niin silleen jos mä voisin holdaa. Joo, et mä... Oota, pitää kuunnella askelia. No mitä mä just kuulin? Ei vaan, niin mä oon askelia. Tai siis mä kyllä tiesin, että oli vähän tommonen huono vitsi. Tässä piti olla hyvä vitsi, mutta sit se vähän lämähti. Tai en tiedä mitä tuo tarkoittaa. Vittu fuck ass äijä.
Mä en pysty rikkoon tätä, kun mä en halua käyttää ammuksia. Näitä joku 100 näitä ympäri, mitä mä en voi rikkoa. Nyt muuten. Nyt sitä suoneen ei vedettävä. That was so freaking funny, and also you are really sexy and hot, Tony. Tuolla 50 muuten. Venä. Mä käyn. Mä katson tän huoneen vielä uudestaan, koska mut tuntuu, että tää on niin iso huone. Venä, katon nyt heti. Tän itse asiassa mä taisin lukea, että... Mä en tiedä. Mä en tiedä, miksi mä edes vedän kyyks. Katon nyt, lockpikki. Jotain muuta vielä. Aiku... Venä. Bar and oh my... Yes. Mä oon nyt koatti. Tai no okei, sori. Ei saa kläistä itseäsi. En mä koutti. Mä humplakiin. Sori tyttö. Mutta en mä tiedä. Vittu mä otan nää kaikki veret täältä. Niistä mä saan... Mä otan nää, joo. Hyvä tyypit. Mulla on hyvä tiimi. Ja sit mä saan toisen lockpickin vielä. Eli jos mä en ois kattonut... Vaikka mä pystyis käydä oikein topakka. Tää oli se eeppinen montasi eilen, kun mä ammuin. Tai siis tapoin ton. Mä en halua juosta, koska mä en halua, että ne kuulee mun jalan äikoaskeleen. Mä menen fuck. No se on. Oh shit, missä mä nyt otin? Ai, mistä mä otan tätä verta? Mä vaan laitan käden niitten pöksyihin ja saan verta. Kumpia steroideja? Tää on parempi. Vittu toi oli. Mä tunsin kun meni mun toi kaulus. Se taisi olla mun toi koru. Miksi se kaadi oli? 10, 80, 30. Oh yeah, tyypit. Mä oletin, että täällä olisi jotain hyvää. Mitä mä teen antiikkikolikoilla? Et sä oot tosissas, ei. Mä sain oikeasti kaikki. Täällä ei oo mitään enää. Kirjallisesti ei mitään. Tuohon mä en tarvi näitä mihinkään näin. Oudis, mä hypesin kaiken turhaan. Paskaa, mä tarvittu. Mä sain jo kaikki jutut sieltä. Ja mä tiedän, mä en oo saanut googlaa tuolta. Tai siis, minä niin en oo saanut. Tää on mun video. Häh? Minä niin en oo saanut. Mä saan tehdä mitä tahansa mä haluan täällä. Mä voin vaikka... tehdä vaikka tälleen. Niin, mutta mä voisin tehdä mitä mä haluan ampua, koska mä en halua, että mun amput menee turhaan. Ja mä haluan, että zombit kuulemis mua. Mut mä voisin tehdä tolle. Olkaa kiitollisia, että mä en tee. Koska se ei ois paha. Kyllä se. Please ota magnumia mua. Yes! Äijä, mä respektaan tätä. Sitten mä tarviin verta. No se on hyvä. Täällä on 20, tuolla on 20. Mä en tiedä miksi mä kävelen, mua pelottaa. No täällä on sitten what? 70. En mä sen tuota äsken täällä kartassa. Vaikka mähän saan tästä tarpeeksi. Otan mä näitä tekin. Yes, come on, ei. Nyt ei pelota enää niin paljon, tänne pelottaa. Mut nyt jos tulee joku paha tyyppi vastaan, niin mä voin vaan ampua sen kuoliaaksi. Semmoista sitten. Onko mitä mä teen? Tuossa on verta. Tuolla olisi verta. Mä menen tälleen. Dun. Haluatko sitä? Alakertaa. Mitä mä sain muuta? Niin, mun pitää mennä tänne. Organless Corpseen. Mitä mä tein Frenchille? Jos joku tietää, laittakaa kommenttia. Jos ette tiedä, niin laittakaa.
Tyypit. Totta. Okei. No. Mä en pysty. Mulla on karkkikippo. Mun pöydällä. Mä pelästyin niin paljon. Se varmaan kuuluu tossa. Se niinku melkein. Siis tää on täynnä tämmöstä sokeria. Jos ois kaatunut, se on silleen, että jos ois kaatunut pöydältä, ne kaikki sokerit ois löntänyt tohon koneen, siis mun PC:n päälle. Ja ois suoraan mennyt tänne koneen sisälle ja luultavasti tehnyt jotain pahaa tälle. Sit se meinasi tippua, jos ois pitänyt ääntä, kello on keskellä yötä. Tai siis piti toi nyt kääntä. Mutta tää se hemmetin tippuu. Voi hemmetin peris se reikä. Saatana. Pelottaa. Mitä toi edes? Tätä mä tarkoitan. Nää tyypit voi herätä koska tahansa. Mä pelkään tätä koko ajan. Mitä vittua? Miksi tuon on? Oh my fucking days, mä odotin. Mitä mä voin pelästää 2 kertaa tota? Mä oletin, että se on tosi hidas. Ja semmonen kömpelö, että se pongahtaa heti ylös. Mä just sanoin, että mä en edes pelkää. Tyypit. Eikä täällä nyt oo enempää missään. Oh shit, totkestuko toi? Mutta tyyppi sanoo I'm sorry. Sitten kuollut. Tätä mä tarkoitan. Joka ikinen zombi voi herätä henkin takaisin. Niin kuin miksi vitussa? Että nyt mennään kyllä seivaamaan. Paljon mä kuvannut. Ei. Mä oon jo kuvannut 1 kokonaisen jakson verran. Ja yleensä nää videot jotain tunnikaan. Voisi jättää vähän lyhyempää tänne. Sitten venyy. Joo tyypit. Nyt on hyvä aika lopettaa. Mä voin katsoa onks täällä tullut mitään uutta tapahtunut. Ei oo tapahtunut. Otetaan verta täältä. Noniin. Ja te muistatte, että lykätkää, kaikkea hyvää. Kaikkea hyvää teille ja teidän perheelle. Moikka.